Hei, olemme tänään täällä Turun, Meyer Turun telakalla ja meillä on vieraana tänään Hannu Lehtonen, joka on toimittanut kirjaparin Turussa rakennetuista laivoista. Mistä ajatus lähti tällaisen kirjan sarjan toimittamiseen? No, se oli aika pitkä prosessi oikeastaan, niin kuin tämä syntyi, tämä ajatus kirjoista. Oikeastaan se alkoi hieman sen jälkeen, kun Meyer oli Turkuun tullut, joskus vuonna 2015 katselin noita Meyerin referenssisivuja, missä on telakan rakentamista laivoista tietoa. Ja silloin ihmetytti aika paljon se, että siellä oli 80-luvulla rakennettuja laivoja, muun muassa nosturileva Stanislav Judin. Ja sitten sieltä puuttu huomattavasti 90-luvulla rakennettuja laivoja. Ja silloin mä olin yhteydessä telakan silloiseen myyntijohtajaan Tapani Myllyyn ja kerroin, että näitä referenssisivuja telakalla pitäisi niinku korjata. Et joko siten, että siellä on kaikki laivat jostain vuodesta, tai sitten pelkästään ne laivat, jotka on telakan nykyisessä tuotevalikoimassa. Ja Mylly oli pitkälti samaa mieltä ja sanoi, että he harkitsevat telakalla referenssisivujen tai näiden telakan sivujen muuttamista, ja siinä yhteydessä varmasti muutetaan sitä. Ja vuodet kuluu ja mitään ei tapahtunut. Ja se taisi olla 2019 tai 2020, kun katselin, niin edelleen sama tilanne. Ja silloin syntyi ajatus oikeastaan, että Turussa rakennetuista laivoista niin voi itsekin tehdä kirjan, että Saaristo Jouni, joka on ollut telakan valokuvaaja, niin hänellä on kaikista laivoista kuvat. Ja mulla itsellä oli telakan laivalistat, jossa on tilatut ja luovutetut laivat, ja sitten tieto laivoista on taas tietolehdille olemassa. Ja niin se ajatus lähti, että mä muutaman kerran keskustelin Saaristo Jounin kanssa ensiksi, ja sitten myöhemmin, ennen kuin kirjoin niin kuin painettiin, niin keskustelin vielä Tapani Myllyn kanssa siitä, että haluaa telakka osallistua tai vaikuttaa jollain lailla kirjoihin. Ja silloin Mylly sanoi, että harkinnan jälkeen, että ei. Mutta siinä vaiheessa, kun kirjat on kansis, niin he haluaa kyllä ostaa muutamia kirjoja. Ja niin se lähti sitten liikkeelle. Rupesin kokoamaan noita tietoja. Ja siinä oli jonkun verran sellainen tilanne, että mun oma ajatus oli ensiksi se, että siinä pitäisi olla niin kuin vuosikymmenittäin hieman tietoa Turusta, kummonen kaupunki on ollut ja kummonen telakka on ollut silloin. Ja sitten kirjoista tai laivoista, joita on rakennettu, niin tarinoita, että jos löytyy jotain mukavia tarinoita, niin voisi lisätä sinne. Ja no, näistä tarinoista, niin siellä oli ainoastaan Tiaisen Hannu, joka toimitti muutamia aika mielenkiintoisiakin tarinoita, muun muassa Alman Suurista, ja nämä Turkuun koostavat tiedot, niin ne on itse asiassa hyvin pelkistetysti siellä, mutta sillä tavoin toi on nyt syntynyt. Ja kiitos. Mainitsitkin nämä Saariston Jounin valokuva-arkistot. Miten muuten lähteitä, oliko helppo löytää ja oliko jotain semmoisia paikkoja, mitä et olisi ehkä aluksi osannut etsiä? Jonkun verran. Siinä oli tämä Laradin se vuosijuhla, joka oli joitakin aikoja sitten, niin Mäkisen Eero sattui olemaan vieressä ja hänen kanssa oli keskustelu hiukan siitä, tästä kirjahankkeesta. Ja hän vaan totesi muun muassa siellä, että oletko mä lukenut Suomen ja Saksan salainen sukellusveneyhteistyö. Ja hankin sen, ja se liittyy osittain siihen, että nämä sukellusveneet, jotka Turussa tehtiin, ja myöskin
panssarilaivat Ilmarinen ja Väinämöinen, niin niiden konseptisuunnittelu tehtiin Hollannissa. Eli jonkun verran, ja sitten siellä oli, en muista mistä se oli, mutta siellä oli näistä valanpyyntilaivoista, jotka silloin 1800-luvulla tehtiin, niin siitä on kirjoitettu yksi, Fröjasta on kirjoitettu sen yksi kirja, joka jonkun verran avasi näiden valanpyyntilaivojen tilannet. Mutta suurimmaksi osaksi se, mikä koskee tuon osan 2, eli vuodesta 1960 vuoteen 2014 rakennettu laivoi, niin ne tiedot oli niinku olemassa jo niinku muutenkin. Mutta tämän ykkösosan laivojen kohdalta, niin sieltä joutuisi vähän niinku penkomaan niitä. Ja se on vähän eri lähteitä, ja ne lähteet on siellä kirjan lopussakin mainittu. Kiitos. Hanun lisäksi täällä on meillä tänään Arto Toivonen Laradin hallituksesta. Kertoisitko, Arto, miten ajatus siitä lähti, että Laradi rupeaa kustantamaan tätä kirjaa? Joo, siinä oli hieno tarina taustalla. Itse asiassa Lauri Kosomaa sai sellaisen idean, että annetaan meidän syyspäiväseminaarissa puhujalahjoiksi näitä kirjoja. Ja mä oon ymmärtänyt, että Laurihan on sun kaveri, eli te olette muutenkin ollut kirja-asia sen ennenkin tekemisissä. Ja näitä kirjoja sitten ostettiin tosiaan puhujalahjoiksi. Ja sitten myöhemmin kävi ilmi, että näitä olisi haluttu niin kuin lisää vielä meille Laradille, että oltaisiin voitu taas jatkaa samaa perinnettä ja antaa niitä niin kuin Laradin lahjoina. Mutta sitten kävi ilmi, että ei kirjoja ole. Ja siitä sitten oikeastaan lähti se keskustelu niin kuin Hannun kanssa, että mitä tehdään, että Hannu ei ollut välttämättä niin kiinnostunut itse lähteä tämmöiseen, ja me todettiin, että okei, että tässä on nyt niin kuin mahtava tilaisuus päästä tekemään niin kuin tämmöinen kulttuuriteko, saadaan niin kuin oikeastaan tehtyä just sitä, mikä on niin kuin Laradin tehtävä, eli tällä laivanrakennusyhteisöllä yhdessä tukea Hannua tämän kirjaprojektin kanssa, ja sit vielä saada se niin kuin valmiiksi niin, että se on tosiaan luettavissa myöhemmin. Tämä on aikamiesti herättänyt kiinnostusta sitten kohdeyleisön keskuudessa. Kyllä joo, että siellähän oli jo niin kuin, oikeastaan meillä oli markkina valmis, että sieltä tuli kyselyitä erilaisilta tahoilta, muun muassa täältä Telakalta on tullut kyselyä ja sitten muutamista muistakin firmoista. Eli sillä lailla oli aika turvallinen lähteä tämmöiseen projektiin. Ja sitten mitä Hannu äsken sanoi itsekin, niin meillä oli vähän niin kuin sellainen samanlainen asenne kuin Telakallakin, eli Hannu sai täydellisen niin kuin taiteellisen vapauden, eli me ei puututtu siihen mitenkään, että me vaan niin kuin katsottiin, että saatiin tämä painettua ja rahoitettiin se ja niin edespäin. Ja tässä yhteydessä täytyy vielä mainita sekin, että jos me ajatellaan vaikka meidän tätä yhteisöä ja Laradi yhdistyksenä, ja nyt kun meillä on nämä kannatusjäsenet ja kaikki, niin nehän niin kuin tämä meidän yhteisö mahdollista, että me voidaan aloittaa tämän tyyppisten projektien tekemisen, että meillä on niin kuin rahoitus valmiina ja meillä on niin kuin kanavat ja meillä on tällainen niin kuin eksekuuttaava hallitus, mikä pystyy ne tekemään. Et sinänsä oli niin kuin mahtava tilaisuus päästä mukaan tähän projektiin. No mistäs näitä kirjoja sitten saa ja miten? Joo, nämä tulee Laradin kotisivulle myyntiin ja me tehdään sinne sellainen paikka, että se menee vaan www.laradi.fi ja tarkoitus olisi nyt, että tämä ykkösosa, mikä on hieman pienempi, oliko 100 sivua vai miten? En muista, vähän yli 100 sivua. Joo, niin se olisi 30 ja sitten tämä isompi tämä kakkososa, niin tämähän on aika iso epos, että tämä on 200 sivuinen, niin se on 45 euroa. Et sieltä niitä voi tilata ja meillä on jakelu hoidettu opiskelijoiden kanssa, että Turun AMK laivapuolen opiskelijat sit laittaa niitä postiin tai sitten tehdään mahdollinen niin kuin nouto sieltä, että tässä oikeastaan niin kuin yhdistyy tämä, nyt kun päästiin tähän yhteisöpuheeseen, niin tämä on sinänsä hienoa, että tähän vielä lopuksi tulee niin kuin nämä opiskelijatkin mukaan. Meillä on käytetty kyllä kaikki voimavarat, mitä meillä on.
Kiitos Arto. Semmoinen kysymys Hannulle vielä tuosta sisällöstä ja toimitustyöstä, niin mikä oli semmoinen suurin yllättävä asia, mikä sulle selvisi, kun tätä historiaa kaivelit? En mä oikeastaan osaa sanoa, että olisiko ollut mikään yllättävä. Semmoinen asia oli, että silloin, ennen kuin tämä oli niin kuin, tämä hanke oli edennyt oikeastaan, niin mä miettisin sitä vähän, että mihin muotoon kirjan laittaa, että mikä on se koko. Ja silloin mulla on semmoinen käsitys, että kirjat, niin niissä on taitto-ohjelmia, joilla sivujen sisältö niin kuin saadaan tiettyyn muotoon. Ja se vähän niin kuin ajattelin, että mitenköhän tämä mahtaa oikeastaan olla, mutta näiden kirjojen tekeminen oli niin kuin tavattoman yksinkertaista siinä mielessä, että ne on A4 kokoisia, ne on Wordillä tehty, sillä tavoin kuin Wordillä nyt voi tehdä, ja muutettu PDF-muotoon, ja se on ollut painoaineistona. Eli se on niin kuin tavallaan ollut niin kuin hyvin yksinkertainen noin niin kuin painoteknisesti sen sisällön suhteen. Mutta tämä oli itse asiassa niin kuin meillekin tällä niin kuin, kun Laranin puolesta hoidettiin tämä niin kuin painaminen, niin tämä oli todellakin yksinkertainen projekti. Että käytännössähän Hannu itse lähetti aineiston painotaloon, että sinänsä meni jouhevasti. Aina oppii jotain uutta. Entäs sitten niin kuin Turussa rakennettujen laivojen historiasta, oliko siellä jotain yllätyksiä, tuliko vastaan? No ei näiden laivojen suhteen oikeastaan semmoisia suurempia yllätyksiä, mutta se oli yllättävää kylläkin, että joitakin tuommoisia hyvinkin sanoisiko tunnustettuja kirjoja, niin kuin muun muassa tämä Suomen 100-vuotisjuhlavuoden kunniaksi tehty laivarakennusta käsittelevä kirja, Kun rauta kelluu, niin siinä oli tämmöisiä yllättäviä virheitä, pieniä painovirheitä tavallaan, muun muassa tämä raskasnostolaiva oli kerrottu olevan nosturilaiva. Ja sehän nyt nostaa tietenkin, mutta ei se mikään nosturilaiva ole. Siinä on, että tuommoinen ja edelleen, ei tämä poissulje sitä, etteikö tässäkin kirjassa varmasti ole virheitä. Se jotkut tuommoiset muiden tekevät virheet ehkä kiinnittää huomioon. Ja tätähän pitää jatkaa tietenkin, koska laivoihan niin tulee edelleen. Se on Meijerin. Kyllä, kyllä. Aivan totta. Semmoinen sitten vielä, Hannu on tehnyt pitkän uran täällä Turun telakalla, niin haluaisitko kertoa, mitä oikein teit täällä silloin? Pyydän nyt ehkä kertomaan suhteellisen lyhyesti, koska tosiaan olet kauan täällä ollut ja tehnyt vaikka mitä. No oikeastaan se historia alkaa aika kaukaa. Mä olin 60-luvulla täällä 6 vuotta varusteluviilarina, eli mä olin ammattimies ja viilarina. Ja sen jälkeen 70-luvun alus aloitin opiskelut ja valmistuin insinööriksi 74, ja sen jälkeen telakaan ensiksi tuotantoteknisellä osastolla, simustosasto ei edes taida olla täällä enää pitkä aikaa ollut, ja sen jälkeen tuotantoteknisellä osastolla, niin tuotekehitysosastolla ja projektiosastolla, ja sitten jossain vaiheessa myynnissä ja markkinoinnissa. Ja sitten 2006 siirryin Aker Arcticiin. Ja se oli tämmöinen laivarakennuksen ehkä sen kaltainen aika, joka ei todennäköisesti koskaan enää tule tapahtumaan. Et Aker Arctic teki silloin sopimuksen pietarilaisen amiraliteetin telakan kanssa 2 sukkulatankkerin valmistamisesta Prilaslomnie-kentälle tuonne pohjoiseen. Ja niiden laivojen suunnittelu
hoidettiin Suomessa ja tekijänä oli telakka Pietarissa. Ja siinä kaksi kulttuuri, laivarakennuskulttuuri törmäsi niin kuin raskaasti. Ja se on varmaan ollut ainoa laiva, joka on suunniteltu Suomessa ja rakennettu Pietarissa. Ja se oli kyllä varsin raskas projekti. Kiitos Hannu, tosi mielenkiintoista. Kiitos sulle tosi paljon näiden tästä sankarityöstä niin sanotusti suomalaisen laivarakennuksen historian ääressä. Ja onneksi olkoon meille kaikille, että me voimme nyt hankkia tällaisen. Joo, tämä on ehdottomasti niin kuin kaikille. Tämä on niin kuin hieno asia, että meillä on yhteisen sisältö noussut kirja. Yhteisö on auttanut sitä eteenpäin ja meidän kaikki kannatusjäsenet ja kaikki ja lopuksi vielä opiskelijatkin mukaan. Tämä on niin kuin jotain just sitä, mitä Laradi haluaa tehdä. Kiitos Hannu.